sinun kanssa mut pakottaa ne. Ei mun, mä en voi tälle asialle mitään, niin nyt turpa kiin. Niin. Mä en voi nyt tälle asialle mitään. Hei, jos sulla on ongelma, niin ohjaajien kanssa, älä muuhun tätä pura. Miks ne sit pakottaa sun kanssa? Älä multa kysy. Miksei kukaan ymmärrä, että aina mulla pakotetaan? Joka taitajan henkilön kanssa menevät kalka oikeaan. Pikkun jalka hoitajat, ne on perteettä. Mä oon ne hoitajan jalkoja, eikä enemmän. Mitä voisin niitä jalka hoitajia on? Sitä et vasta on käsittänyt. Pakotetaan, pakotetaan, aina vaan pakotetaan. Meillä on tän, kun pakotetaan, menemään jalka hoitajalle. En ymmärrä, en ymmärrä, en ymmärrä, en ymmärrä. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Hei! Hei, älä siellä! Haluan, jos te haluatte tanssi, niin tanssikaa vittuun!